ajattelee viimeisiä, mulla olisi enää viimeiset 7 hehtaaria jäljellä, mutta mä ajattelin, että ennenpää kun mennään siihen lohkoon, niin laitetaan tähän paripyörät. Tai ainakin kokeilla laittaa. Ei sen takia, että mä pelkäisin, että mä uppoan. Tämäkin on kyllä kokeiltu. Tai uppoaminen on väärä termi, ehkä koska mitsi ei kivestä pohjasta kiinni. Mut nousi vissillä. Vaan sen takia, koska mulla on siinä heinänsiemen alla. Joten vihreys tuolla alla ei oo pelkästään paskarohoa, vaan ihan kivasti voivaa timoteissekoitusta. Elikkä seuraavat 5 vuotta siinä, luultavasti 5 vuotta siinä tulee olemaan nurmi. Niin jos tää painaisi siihen hirveät jäljet, niin olisi ikävä yrittää sitten niittokoneen kanssa siinä selvitä. Joten kokeillaan. Saataisiko tähän paripyörät ihan vaan, ettei painus jälkiä. Ja mielenkiinnosta, koska miksei. No ihan ensimmäiseksi, mitä tää ässä käytiin. Ajatushan näissä on siis se, että näissä on vähän pienempi tää napa niin, että se ei hajottaisi sitä puimurin rengasta. Tällä kertaa mä kysyin luvan Sampolta, että saanko laittaa paripyörät. Ei missään nimessä suositellut, mutta ei myöskään kieltänyt. Joten mä kokeilen nyt, että miten meillä käy. Seuraavaksi me nostetaan nää Kuusalakakkosella pelipaikalle, mutta itse Kuusalakakkonen ei oo pelipaikoilla. Se on vanhalla isännällä jossain. Se oli nostaa mielestäni klapeja pihassaan, niin mennään alas sitä. No on pikkasen tullut omenaita. Ja tää omenasata on ollut niin painoa, että käynyt eksytys. Omena puuparka. Koneet käy. Tässä odotellessa me voitais puhua sosiaalisesta ehdollisuudesta. Ja ei, vaikka se siltä kuulostaakin, se ei liity mitenkään sosiaaliseen mediaan. Vaan oikein yksinkertaistettuna se tarkoittaa sitä, että työsoppareita ja työturvallisuutta tulee alkaa oikeasti noudattaa. Sitten taas oikein silleen virallisesti sanottuna, 1.1.2025 alkaen työsopimus- ja työturvallisuuslainsäädännön laiminlyöminen voi johtaa tukimenetyksiin. No ketä tää koskee? Niitä, joilla on joku töissä. Lomittaja, työntekijä, jopa perheenjäsen. Siis se määritellään työsuhteen tunnusmerkkien perusteella. Ja tämähän on siis jo voimassa kaikilla muilla aloilla, koko EU:ssa. Koska se lukee laissa, että täytyy noudattaa työsopparia ja työturvallisuutta. Mut maatalouteen tää tulee nyt vasta vuodenvaihteeseen 1.1. Tää ei lisää valvontaa eikä tuu uutta sääntelyä noudattavaksi, lukuun ottamatta tietysti sitä mahdollista tukiseuraamusta, jos tätä ei siis noudata. No miten? Tietää, että koskeeko tää mua tai mitä tää koskee tai ketä? Ei hätää, tämän kanssa ei olla yksin ja tähän saa neuvontaa ja sitä kannattaa ehdottomasti käyttää. Neuvoja tämän asian kanssa antaa Ruokaviraston neuvojat, Työturvallisuuskeskus, Työsuojeluhallinto sekä Maaseudun työnantajain liitto. Mä listaan noin kaikki linkkien kanssa vielä tuohon videon kuvaukseen, niin ne löytyy kätevästi sieltä. Ja mä laitan sinne vielä lisätietolinkkejä tästä sosiaalisesta ehdollisuudesta, että mikä homma tää nyt oikein olikaan. Tässähän siis korostetaan noita työturvallisuusjuttuja. Ja tälle yrittäjänä, vaikkei mun luokkaa nyt ketään töissä, mutta sillä jos mulle tapahtuisi jotain,
niin mitä mun yritykselle tapahtuisi? Ja sit taas jos mulla olisi oikeesti vaikka perheenjäseniä töissä, niin kyllä se niillekin on varmaan ihan kiva, että ei niille tapahtuisi mitään. Eli noudattakaa työsopimus- ja työturvallisuuslainsäädäntöä, jotta ei tule tukien menetyksiä ja jotta pysytte hengissä ja eheinä. Koska me tarvitaan tulevaisuudessa viljelijöitä. Ja nyt me mennään jatkaa. Laitetaan niihin vähän lisää ilmaa, ne on aika tyhjät. Jos se kuulee, voitat osua sillä toiseen suuntaan. Ihan nollaa näyttää. Paina lisää sitten. Yhtään nousu. Niin ihan vihuuka nousu. Joo, pitää on mennä vaan. Muista sä kuvaat iskä. Joo, se on jotain 4 yli. Kyllä hetki menee, jos yhteen laitetaan. No jos siellä on esimerkiksi 0,7, niin sekin on jo. No niin, se on 0,9 ja näin. Ensimmäinen tenkkapa on se, että onko nämä portaat nyt tiellä. Ei niillä ole mitään ongelmaa, mutta no, se tulemme näkemään. Se tosi innostavasti teisen puolella. Tältä puolta niin pitäisi nostaa. Ja tässä on nyt erittäin harvinainen näky käsillä. Tässä on oikein niinku pysähdytty miettimään. Oikein niinku porukalla miettimään. Sitten toisella puolella. Vaikea päästä. Ei oo. Läpi on. Saa kiristää. Läpi on. Saa kiristää. On. Näin. Auttaako mitään? Joo. Voimme ajaa enemmän. Kyllä se on niinku vähän ylempää. Katsotaan se lähtee. Vissiin vähän uppoa. En mä malta odottaa, että saakin pestä sen painopesän. Tänne pänästä. Alas. Vähän jos päästöt löysiä, niin painan tän paremmin. Mitä? Löysää vähän! Löysää! Hyvä. On. Siinä. Joo. Nyt sittenkin on se sinous. 4 senttiä. Otetaan Pitää taas se kahta eteenpäin. löyhätä ja sitten tätä lisää kireelle. Onko se mennyt? Näitä vuosia sitten on. No jos mä otan sen mukaan ja aina vähän aikaa ja kiristää sitten, niin Joo. mä koitan laittaa pöydän kiinni.
parasta näissä burgerissa on se, että mä näen ne tästä sivusta tälleen tosi näppärästi. Isä ja drone. Hienosti. Ei vielä ole aikonut lentää. Ja sehän hujataan.